Okei. Miksei? Onneksi me molemmat ollaan aika hyviä tässä kiipeilyssä. Tai huomattavasti heikompi suoritus, me ei osattais tätä hommaa. Gece vardiyasında çalışmaktan nefret ediyorum. Haklısın abi. Hiçbir şey olmuyor. Bazen o kadar canım sıkılıyor ki... Okei, ootsä valmis? Kolmosella. Yks. Kaks. Go! Orada. Oop! Oh! Säkin hoidit omas. Näin se tehdään. Nyt mulla on taas tatti vähän pohjassa, että se kävelee tolleen hölmästi eteenpäin. Ah, shit. En nyt tarvita lisää vartiota tänne. Mä oon... huono tässä stealthissä. Okei, eli mä menen vasemmalta. Oh! Oppeu! Sillä lailla, hyvä neiti. Hyvin hoituu, ei mitään hätää. Oliko täällä miestä? Ei näyttäisi ainakaan olevan. Päästäänkö katolle tuosta? Kyllä me päästään. Huh! Joo. Then what? Ei me ehkä tarvikaan mennä katolle. Vaan. Missä siellä menee vartioita? Siinä on yksi. Pääsinkö mä tästä niinku itseasiassa alas? Sä katot just tänne kyllä nyt. Come on! Sä hoidat omas siellä. Hyvä, näin se tehdään, näin se tehdään. Se oli pikkasen täpärällä, mutta... siinä oli aarre. It's a treasure. Take the treasure. Bling bling. Me ei tarvista tsekkailla tässä vaiheessa. Riittää, että me kerätään se mukaan. Okei, siellä on taas tollanen. Punaista kaapelia seuraamaan. Se menee tuosta, se menee... Se menee... Minne se menee? Okei. Kyllä katsoin ennen sitä. Olin väärässä kohtaa. Okei. We should be able to lift this up. Sneak right under. Whoa! Whoa! Not so fast. There's another alarm. Ah, great. You want to get this one? Wait here. Okei, eli punaista, se jatkuu tosiaan tonne päin, se menee tonne. Meneekö tonne ylös? Can't see shit. Pääsinkö mä tästä itseasiassa niinku... En mä taida päästä. Jatkuuks jossain täällä? Ei, eli se todennäköisesti jää tonne ylös. Pääsinkö mä tähän kiipeämään? En. No, mennään tonne ylös. Päästäänkö me täältä? No, ei nähtävästikään päästä. Pääsinkö mä niinku kiipeen itseasiassa niinku tota pitkin? Nyt mentiin vähän... Voinko mä kiivetä tästä? Kyllä mä voin kiivetä tästä. Okei, näin se tehdään. Tuolla näyttäisi olevan... Kyllä, kyllä. Se on siinä. Okei. Ja ylhäällä oli vartija. Okei, it's off. Me ei sitä... Siitä välitetä vissiin vielä. Vaan me hoidetaan tää. Näin se tehdään. Ammattilaiset asialla, niin ei mitään hätää. Right.
Head for the fountain. Ja jos mä nyt oikein muistan, niin tää oli nimenomaan se skene, missä mä olin jumissa aika kauan. Wow, wow, wow. Oh! Shhh. Mä käyn ottaen sut saman tien pois sieltä. Eikö käykki? Nate, come on! Oh! Ja sillä lailla mene sinne. Ah, shit. Okei, mennä ottaan tota vielä tässä vaiheessa pois. Otetaan tuo yksi kaveri. Oh! Sleeper hold, ei mitään muuta. Ja... olisiko tuo seuraavana mahdollisestikin? Oh! Neden olduğunu duydun mu? Evet. Ah shit, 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 shit. Se oli lähellä. Niin sä meet. Otanko mä sut pois? Sä oot siinä. Kyllä mä otan sut pois. Oh! Snap! Käy ottaa se, hoidella se. Hienoa, hienoa. Now we just gotta find a way up to that window. Joo, joo. Windows. Sitä menee yllättävän hyvin. Tää nyt vielä sanota. Tää kerkee feilaamaan vielä monesti. Joo. Oh. Ja. Vissiin me pudottaudutaan. Crap. Now what? Time to tip the odds back in our favor. Oh, that's brilliant. Guns? What are you thinking? Relax, Gandhi. They're tranquilizer guns. Totally non-lethal. Your conscience will remain unscathed. Oh, well, good idea. Great. Okay, a little bit of advice. These things have lousy range, so we still have to get in close. You okay with that? Know how to shoot a gun, genius. All right. Okay. Eli meillä on nukutusnuoli pyssy. Eski sergiden kalan eşyalar. Eli napataan nää tyypit. Oh! Nice one! Ja me itse asiassa taidetaan varmaan noita saada vielä tuolta ylhäältä, vaan joutuu puskemaan vähän lähemmäs. Okei, mä otan vasemman. Ota se tuo oikea tuolta. Mä en saa sua siitä. God damn it! Nyt mä saan. Come on! Ah, se on kantama ulkopuolella. God damn it! Saatanan nössöpyssyt. Antakaa kunnon tuliluikku, niin me hoidetaan tää. Okei, nyt tähän tää, nyt tähän tää. Mä vasen, sä oikee. Oh! Ja sammutin johonkin rintaan, mä tähtään vaan päähän. Vain ja ainoastaan päähän. Pitäis mun periaatteessa syöksyä tonne eteenpäin sit? Voin mä liikkua nyt vai nääksä mut? Okei, nyt sä et ainakaan nää mua, joten mä syöksyn eteen. Okei, oot sä valmis, oot sä valmis. Nyt pitäis riittää. Oh! Mä en saa sitä tyyppiä, joten mä menen... come on. Sä oot siinä. Come on nyt! Oh! Se riitti, se riitti. Ja. Joo. Ah, shit, se putos. On se kunnossa? Herranjestas. Työnnetäänpä tätä pikkasen. Siellä siis ei. No se okei, se vissi otti niinku.
Aivan, aivan. Joo. Ja sitten. Ja. Eiköhän me päästä varmasti sinne. Ja sulla on tollanen grappling hook. I'm going. Hei! Eller yukarı! Ole hiljaa. Hoituu. Sitten lähdetään. Meneekö se sinne? Kyllä se menee. Oh! Se oli vähän. Siis miksi aina Nate joutuu tekemään nämä kaikki eeppiset kiipeämiset? Mennäänkö mä vissiin ennen kuin... Älä nyt! Woo! Se oli lähellä. Nyt tässä on taas tää... Oh, come on! Täällä nyt lipee joka paikasta. Sama ongelma mitä viimeksi tai aikaisemminkin pelatessa, että mulla on nyt kuitenkin kohtalaisen valoisaa täällä kämpillä, niin nämä yökohat vähän menee. Älä nyt, mitä tää ohjain tekee? Herran jumala, mulla nyt on tää kävelee automaattisesti tää ohjain. Ja mä en tykkää tästä. Se on kohtalaisen hazardia, kun ohjain päättää, että nyt kävellään. Sä oot vaan silleen, että okei. Okay. Lead the way. Pitääkö mun... Voi... Siis... Tuo on kyllä aika kova hyppy, jos multa kysytään. Onko se liian kova hyppy? Mä en tiedä, katsotaan. No eihän se ole lähelläkään. 5 metriä voi lyödä lisää vielä, ne ei tois hoitanut. Ja varmaan sinne. Helppoa kuin mikä. Joo, siellä ei ole ketään. Ei varmaan noita kelloja kannata ruveta soittelemaan. Siis... Me nyt oltiin sama takas tähän mihin aikaisemminkin. Olis mun pitänyt kuitenkin roikkuu tossa. No niin justi. No ei siinä, vetän kierros uusiksi. Kierros uusiksi, elikkä... Joo. Keksiä sitten, että mihin tuolta ylhäältä. Älä nyt, siis herranjumala, pitääkö mun vaihtaa oikeesti ohjain? Koska... Okei, mä pääsen suoraan jopa tänne. Miksen pääsis? Mihin mä sit menen? Wow! Mä melkein niinku... hyppäsin alas. Ja ihan kiva, tässä nyt ei oo enää sitä zigzagsis-juttua, että sun pitää ohjainta heiluttaa, että sä pystyt tota noin, niin... Ehkä mä menen alas. Tasapainoilleen. Se on vähän tuntuu, että se oli sellainen, että hei, pleikkarilla... Come on, mitä tää ohjain tekee nyt? Perkele vietä, mä joudun kyllä varmasti vaihtaa pädiä ihan kohta. Koska tää on vähän tuskasta. Mitä sä täällä teet? Okei, eli tänne. No niin, kyllä mä sen tiesin. Niin, se oli vähän sellainen juttu, että kun pleikalla, hei, meillä on liiketunnistus ohjaimessa, niin vähän silleen pakko syötetään sitä näihin peleihin. All right, there's the tower. Getting closer. Appreciate that update, Captain Obvious. Captain Obvious. Niin, sinänsä ihan jees, että tota noin, niin... Et siitä vähän niin kuin on dropattu niin sanotusti ideat, sen pitää olla joka pelissä. Heiluta ohjainta ja ravistele sitä sun tätä ja kallista sinne sun tänne. Se oli vähän sellainen alkuhuuma. Hyvä niin. Sanoinko sä, että hang on, vai mitä sä sanoit? Vähän säikähi, mutta ei hältää. Gotcha! Pull me up! You put on weight, mate! Pull me up! Woo! Shit, that was close.
Alright, no more donuts for you. No more donuts for you. Eikö sitä vissiin sellainen kuvakin löydy, missä Nate on vetänyt hirveästi donitseen? Se on sellainen lihava. Niin kuin nyt taas, mä en paina mitään, mun ohjaan kävelee itsekseen. Herran jumala, tää on oksettava tää mun gamepad. Okay, I can get this. Yeah. Ja mä tuun kyllä ostamaan. Mulla edelleen on julkaisun aikaiset Six Axis ohjaimet, joten tota noin, se on kohtalaisen ymmärrettävää, että niissäkin elinikä on vähän mitä on. Ja sit! Minne me mennään? Itse asiassa otanko me tosta kiinni? Nähtävästi me otetaan siitä kiinni. Ja mihin sit mennään? Mennäänkö me alaspäin? Vai mennäänkö me ylöspäin? Nähtävästi mennään ylöspäin. Välillä vähän aina epäselvää, varsinkin jos ei näe niinkun yhtään mitä tää on. Oh! Tipu veteen. Kyllä. Toivotaan, että kaveri selvis. Hello? Meillä on vartio täällä. Siinä on... Mikä tuo on? What is this? Pitääkö mun mennä... Siis taas kerran! Herran jumala, tää ohjain on oksettava. Hyppäänkö tohon? Tohon tikapuulle. Ja... Okei, mennään tänne. Hyvää yötä! Okei, mä oon vähän säikäinen. Mitä helvettiä? Hop! Ououou! Nearly there. Yeah, but why are the lights still on? Chloe will take care of it, don't worry. Toivotaan, että Chloe hoitaa ne valot meille. Muuten tulee vähän nihkeetä. Ouu! Päästinkö mä tänne? Ei. Eikös toho? Ei. Päästinkö mä tänne? Pitääkö meidän niinkun... I don't know what to do. Varmaan pudottautuu. Sä oot siellä jo, come on, vedä nyt mua. Huop! Huop! Perus hyppyi. Ei mitään hätää. Sori, jos mä ammun sua nuolalla naamaa. Toi näistä missii ol voinut ottaa jotakin hienomminkin, mutta... Mä ammuin nuolalla naamaa, se oli mun vaihtoehto. Mikä tuossa on? Siinä on jonkunnäköinen juttu. Shit. We can't get any closer with the tower lit up like that. What the hell's she doing? Come on, Chloe. Ei! That's my girl. Todellakin, todellakin, eteenpäin. Joo. Okay. We're clear. Sit mennään. Ladies first. Cute. I made a joke. Here we go. It is. Yeah, and there's the acoustic alarm. Until we get this case unlocked, that thing's gonna go off if we so much as touch this glass. No worries, mate. Voila. All right. Now, we're sure it's the right one. Well, I guess there's only one way to find out. Sorry, Marco.
crap. Well, that's the understatement of the year. This is it. It's bloody useless. The light of the Great Khan. Wait a minute. What are you doing? It's resin. It'll burn. And? Just give me your lighter. Is that really a good idea in here? Man. Whoa. Let me see that. Our ships were driven by a great flood tide into the wilds of Java. Sounds like they were hit by a tsunami. Yeah, somewhere off the west coast of Borneo. Oh, great. That narrows it down a bit. Look. This mountain must have been the closest landmark where they went aground. We find that mountain, we find the ships. Yeah, good work, mate. Wait, there's more. Okay, Joe. As if the ocean itself sought to throw off the terrible cargo we carried from Shambhala. The curse of the Chintamani. Would that mean something to you? Shambhala? Oh my God, Flynn. What? Marco Polo found Shambhala. Shangri-La. You're joking. If they were carrying the Chintamani stone, it might still be there. It's all very fascinating, but we really gotta go. Yeah, I'm right behind you. Yeah. What the hell are you doing? Sorry, mate. This is where we part ways. Wait, Flynn, we had a plan. No, you had a plan. Turns out I've got one of my own. Come on, throw me the rope, don't be stupid. Oh yeah, right, you're the mastermind. Only you overlooked one little detail. Didn't you, partner? So what are you gonna do, shoot me now? No, I just need you out of the way for a little while. Shit! You think I didn't know about the ships from the beginning? Any schoolboy could have figured that out. Flynn, listen. Face it, genius. You've been played. Not yet. I want to give the guards a decent head start. Come on. Right, that's my cue. No hard feelings, yeah? No honor among thieves. Sit vissiin lähettää ja mihin suuntaan? Todennäköisesti tonne. Ja tulee lasereita. I'm a firing my lasers. Ei mitään hätää. Come on. Go. Shit. Ja tännekö me mennään? Wow. Think. Todellakin. Think. Minne? Tonne. Ei olisi korkea pudotus. Ei mitään hätää. Neit hoitaa. Yeah, there it is. To the sewers. Ja nyt mä en näe taas niinku helvettiäkään. Ei vissiin tonne, vaan tonne. Shit. Ettehän te mua näe. Mene. Nyt on pieni kiire. Ei mitään hätää, neit hoitaa. Go. Oh shit, sieltä tuli vielä viimeinen. Viimeinen laseri. Herra jestas. Hello. Se ei vissi ihan nappiin mennyt. You overlooked one little detail, didn't you, partner? What? Face it, genius, you've been played. Oh really? Hey, Jackass, you're ruining the show here. Ah, oh, what a shame. Oh, Sully! I really Sully. Can't leave you alone for a minute. Oh man, am I glad to see you. How you doing, kid? I'm doing just great. So, had to grease a few palms. Did go through the rest of your money, and a good chunk of my own, but hey! Jesus, you stink. Yeah, not half as bad as that cigar. Hey, how'd you find me? Well, a friend of yours asked for my help. Hello, Nate. Oh, no. Now, wait a second. Sully, kick her out and shut the door. We're safer in here. Just wait a goddamn minute. Hear her out.
Thank you, Victor. Hey, no offense, Sully, but you're not exactly the best judge of character, especially when it comes to women. Fair enough. All the same. Dear God. Oh, no, it's not that bad. Look, I have my own bucket. Last cell I was in, eight of us had to share. Listen, Nate. You know something? I really appreciate you dropping by, but if you and Flynn hadn't screwed me over in the first place, I wouldn't have been rotting in this shithole for the last 3 months. So excuse me if I'm not just, you know, leaping into your arms. I had nothing to do with it. Right. I told you, he's not going to listen to me. Screw this. Nate, they found the ships. In Borneo? Yes. And the Chintamani Stone? How do you know about that? Do you really think Flynn could have figured that out on his own? All right, good point. No, they haven't found it yet. What do you mean, they? Flynn and his client, Lazarevich. You know, the nutcase. They've been working together all along. All right, then. If they haven't found the stone, that means there's still time. You're gonna get us into that dig site. We are gonna snatch that treasure right out from under them. They'll never see it coming. Yeah, well, payback's a bitch. Here we go. Look, they called it the wish-fulfilling jewel. It's a sacred object. What, like a Buddhist holy grail? Exactly. Thanks. Sully, listen to this. In the kingdom of Shambhala lies the most precious thing to be found in all the world. A perfect raw sapphire of the deepest blue, larger around than the reach of a man's arms. Ooh, that's gotta be worth millions. Hundreds of millions. And you say there's more of this? Loads more. Lazarevich paid top dollar for Marco Polo's journals. He's been after the Chintamani Stone for years. Well, if he's been counting on Flynn to find it for him, it's no wonder he hasn't had any luck. If I can get a look at Lazarevich's files, I can find that stone. Hang on a minute, cowboy. That's easier said than done. The files are in his tent, and his tent is in the middle of the camp. It's like an armed compound. There are soldiers everywhere. Well, that's why it has to be an inside job. From someone they know and trust. Oh. Okay, I see where this is going. I just need a diversion. You give me 5 minutes in that tent, that's all it'll take. Really? 5 minutes? Well, that's great. I won't even have to get my top off. Chloe, I was thinking more like an explosion. Or that can be arranged. Are you in? Oh, hell yes. I was in before you were. Borneo. Chloe, you reading us? Loud and clear. We're getting close. Chapter 3, okay. Borneo. Sounds a all juttu. Around the perimeter of the camp. You two just need to arm them. The first one should be right ahead of you. Joo, joo. Ja mä uskon, me tällä kertaa varmasti lopetellaan tähän tää ensimmäinen pelailukerta. Uncharted 2. Ekan pääjuttuna periaatteessa, tai siis niin periaatteessa ekan pääjuttu oli Eldorado, ja tässä tää toinen legendaarinen myytti, Shangri-La, tuo lumottu laakso. Ja tota noin, niin sen sieltä sitten Chintamani Stone. Eli erittäin eeppisissä skeneissä lähtee myös tämä tarina käyntiin heti kun on backstappäämiset, ja sehän on kuin varkaiden kanssa kun työskentelee, niin siellähän ei tunnetusti kunniaa löydy varkaiden välillä. Menee ja tiedä. Mutta tota noin, niin älä nyt ole niin kyyrys, se voi olla coolin näköistä. Joo, Uncharted 2 tullaan pelaamaan jatkossa samaan tyyliin mitä ykköstäkin, eli hieman enempi muuhun verrattuna, mutta tota noin, niin muutenkin pelailu jatkuu samaan tyyliin kanavalla, ja tosiaan tällä kertaa lopetellaan tähän. Kiitoksia oikein paljon seurasta, minä olin Merkuri, ja tämä oli ensimmäinen katkelma, Uncharted 2 Among Thieves, eli trilogian toista osaa, ja tähän tullaan palaamaan ennemmin tai myöhemmin sitten uudemman kerran, katsotaan minne tarina meitä lähtee viemään, ja ei muuta kuin hyvät jatkot vaan kaikille, ja se on moi moi moi!